Moukariheittäjä Inga Linna paransi viime kesänä ennätystään 7,5 metrillä 68-25. Roima parannus ennätykseen nosti kiinnostusta niin heittäjää kuin lajiakin kohtaan. No ei siinä mitään sen kummempaa. Mun mielestä kaikki kysyy, että mistä se on tullut, mutta että pysyy terveenä, saa harjoitella terveenä ja et ei siinä oikeasti ollut mitään kummallista, että tekniikka paranee ja kaikki ominaisuudet parani tasaisesti, että ja sitten tietenkin onnistumistakin on osa siitä. Todella heikkoja kohtia ei ole, että kun tasaisesti kaikkia ominaisuuksia parantaa, niin mä uskon, että on kyllä mahdollisuuksia, jos pysyy terveenä, niin vaikka mihin. Miten monipuolinen urheilija päätyy yleisurheilijaksi ja juurikin moukarin heittäjäksi? Vetin 3,5-vuotiaana ensimmäisenä kertaa hippokisoihin, missä hyppäsin pituutta ja juoksin ja heitin palloa. Et kun joukkuelajeissa ei saa sitten pelata niissä peleissä, jos se käy treeneissä. Sitten mä valitsin sen yleisurheilun, että se on kuitenkin sen verran ehkä semmoinen voiton tahtona, että se yksilölaji on, että siinä saa ihan itse, on vaan vastuussa siitä, mitä tekee, niin sen takia ehkä se yksilölaji. Riihimäen kiskoon, kun vaihdoin hauserin urheilijoista, niin siellä sitten oli yhteisharjoituksessa moukariheitto ja oli sitten Vattenfall-seuraottelu. Siellä ensimmäisen kerran heitin ja sitten se menikin ihan hyvin. Mutta en koskaan en halunnut heittäjäksi, enkä varsinkaan moukariheittäjäksi. Mä muistan, kun mä sanoin aina, että kun heittäjät on niin rumia ja lihavia, että en mä halua olla, että mä olisin halunnut juosta vaan. Mutta että se moukari kuitenkin lensi suhteessa kaikista parhaiten. Kesän Euroopan mestaruuskilpailujen kisarja rikkoutui jo viime kesänä. Tulevat arvokisat pistävät urheilijan miettelijäksi. Tai nyt on tavoitteena, että se uudestaan pitäisi se 6-8 heittää heti alukesästä. Sen kanssa ei tarvitsisi enää painia. Mahdollisimman aikaisin vaan se 6-8 sinne, että tulisi valinta sinne. Niin ja sitten EM-meihin nyt varmaan on se ykköstavoite. Ja sitten jos siellä menee hyvin ja kaikki menee hyvin, niin sitten totta kai sitä Rion tulosrajaa heitellään. Pitkille moukarikaarille löytyy myös selityksensä tekniikan puolelta. No, tekniikassa mä saan sen moukarin aika hyvin kiinni. Pystyn kiihdyttämään. Ja sitten silleen, että se kiihtyisi loppuun asti ja saisi oikein, niin kuin, että ei tarvitsisi pelätä sitä, että menee kutiin se heitto. Että olisi niin luotto siihen oma heittoon, että pystyisi vaan täysillä tyhjentää pään ja heittää. Millainen merkitys on ollut rinnekarien rakentama harjoittelupaikka urakehitykselle? Tämä on melkein tullut se toiseksi kodiksi, että täällä on oikeasti aivan hirveästi vietty aikaa, varsinkin just viime talvena, että tässä on treenattu ja sitten käyty tuolla talossa syömässä ja nukkunut siellä sohvan reunalla ja välillä viikonloppuja täällä ollut ja on oikeasti ollut todella paljon täällä. No joo, vähän vitsinäkin on tämä navettatiimi täällä, että tietenkin kun on samaikäisiä tyttöjä ja sama laji, niin totta kai on hyvä sitten harjoitella yhdessä. Viime kesänä mediat nostivat Korpelan Merian ja Inga Linnan kohtaamiset moukarihäkissä jopa kaksin taisteluksi. En mä nyt tiedä, taisteltiin kun me keskenään, että kyllä me siellä aina ihan kavereina oltiin ja kannustettiin toisia, mutta että kyllä mä luulen, että se Merjakin nyt oikein herätti, että nyt pitää oikeasti, että kun että sinne tulee nyt ensimmäistä kertaa joku muukin. Että mä luulen, että Merjakin saataisiin ihan uutta potkua, että siellä nyt on joku muukin. Ja mä toivonkin, että meillä on ensi kesänä ihan yhtä kova kamppailu, vaikka häitetäänkin toivottavasti paljon pidemmälle. Unelmia pitää aina myöskin olla. Totta kai voittaa olympiakultaa ja heittää maailmanennätystä ja vaikka mitä tämän päivän kerrallaan.